Moikka vaan taas katsojille ja tervetuloa uuden videon parin pitkästä aikaan. Ja tänään mä voisin pelaa vähän Mario Karttia. Jos mietitte millä mä pelaan, no Nintendo Switchin, mutta tällaisella ratilla ja polkimella. Mutta mä en puhu tässä videossa niin paljon, koska varmaan kuulette mun äänestä, että mulla on ääni mennyt. Että mä en pysty puhumaan kunnolla. Mut muistakaa likettää ja tilata kanava. Tää on pitkästä aikaa nyt taas video. Mä en sit oo tosiaan pelannut pitkään aikaa Mario Karttia, että älkää olettako mitään hyvää gameplaytä. Kyllä mä ihan hyvä on omasta mielestäni. Laittakaa kans kommentteja, jos ootte pelannut Mario Karttia. Ei vitsi, kun mä heitin vahingosta banaanin pois. Eikä. Ei näitäkin. No, miten noi ei näkynyt mukaan? Ei näky niin kuin yhtään. Voi jumala nyt. Banaani, anna banaani. Ei. Kolikko, en mä tee mitään. Pommi ei kannata ottamaan ekana. Just, miksi mua pommitetaan? Laitan se tohon. Ja sit mä tietenkin ajan sitä päin. Aika järkevää. Finissottu on tää rata. Ja laittakaa kans kommentteihin, että onko te pelannut ikinä Mario Karttia. Ja jos ootte niin, no jos kiinnostaa, niin mä pelaan tosiaan 100 cc:llä. Nyt. Mä voin näyttää videon lopuksi tän ton ratin ja polkimet. Siitä on lukuboostit saatu. Mä en oo tosiaan pelannut tätä mappia ikinä.
Miksi tänne mennään? Näköjään voi mennä. Ei mä ihan päästä ylös. Tässä pitää niinku koko ajan kierrellä kaarella tässä mapissa. Vitsi. Viime pelissä heti itteen pommilla. Tosiaan menkää seuraa kanavaa nimeltä Indun elämät. Eiku Indu-elämää. Menkää seuraa sitä, se on WhatsApp-kanava. Menkää sitä seuraa. Nyt me päästään ylös. Ei joo. Vitsi just kun olin turboa vetämässä. Vitsi toi yksi on aika lähellä mua. Vikaroundi. Ja te ette tosiaan kuule sen takia ääniä, koska mulla on näyttö ja mä pelaan kuulokkeilla. Ette kuule sen takia ääniä. Vitsi, veit mun banaanihan noit jonkun kolikon tilalle. En mä pääse taaskaan tänne. Jes, siitä päästiin jälleen ekana rata läpi. Kommentoikaa mitä videoita haluatte. Mä en oo sen takia tehnyt nyt videoita, että no mikä mappi tää on. Niin no en oo kerennyt on ollut menoja, mutta Indu-elämää kanavaa mä päivittelen joka päivä. Ja alkuboostit. Mä en oo ikinä pelannut tätä mappia. Se kyllä varmaan huomaa sitten. Sen menee aluksi joku Bowser lyö noita. Eiku oon mä tätä mappia pelannut. Sitten on vaan niin paljon aikaa. Joo, kyllä mä tätä pelannut. Ei, miksi mä menin tähän? Kyllä tosta näköjään pääsee, vaikka se lyö tuohon. Ai niin, tässä on nää kivetkin. Ei ne enää voi osumaan. Et lyö nyt. Eli toi ei voi osua vaikka se lyö. Viimeksi mun lähti nämä mudat heti. Taas ne lähtee, eli ne lähtee vai tuolla nopeusjutulla. No et nyt antanut sitä kolikkoa. Mulla on maksima. Ei oo enää. Mä menen täältä. Ei, ja just ne banaanit kyllä. Ja vikalle reissille mennään. Vikan
Vitsi, mä just koitin hypätä tonne. Ei, mä hyppäsin saadaan myös. Sitten mä pääsen. Ei, mä en ihan osunut tuohon. Se on vikaratakin läpi. Tää on vikareissi vissiin. Juu, pitäis olla. Eiku, joo, tää on vika. Mitä? Okei, no. Tämähän on tossa kuvassa kyllä. Tossa Mario Kartin kuvassa. Mä vaan vielä tossa. Joo, Final Race. Sitten kaasua ja turbot messiin. Just pääsin. Se kun ei hypin nyt oikein onnistu. Niin. Sitä turbolla vielä. Meinasin jo yli. Ei. Sitten mä en nyt voi hävitä. Nyt joku hyvä, että jos toi ohittaa. No ei tämä ole hyvää. Peli. Anna hyviä. Mä olen 3. sun takia. Niin, takaisin ykkössijalle. Melkein siihenkin törmätty. Miksi nää hyvyt ei onnistu? Miksi sä pelit annat mulle näin hyviä? Sä niinku haluut, että mä häviin. Sä yrität kaikkes. Peli niinku yrittää kaikkensa, että mä häviäisin tän pelin. Nonni. Ja vielä nääkin. Ja vielä tollanenkin. Niinku peli nyt vois loppua jo. Tää on mahdottomaksi menossa mulle. Ei Jeesus. Miten tää ei nyt mee tosta? Miten niin mä olen toinen? Mä olen tuota pidemmällä. Menee! Kuinka hidas tää mopo on? Vai prätkä vai mikä on moottoripyörä? Miksi mä saan tuplabanaanit? Mä voin vieläkin hävitä, koska tuo on niin lähellä. Oho! Just seivasin. Come on. Siitä 60 pinnaa.
Katsotaan. Siinä näkyy vielä. Noita. Ja katsotaan vielä. Como 3 tähteä ja voitto. Otetaan kolikot. Maksu. Nyt mä vielä näytän tän. Tossa. Mut se olisi moro.